Leveiden rattaiden kanssa ovien avaaminen on joskus tosi vaikeeta. Lisäksi kahden pienen lapsen kanssa mä oon huomannut, että sitä on tosi sidottu rattaisiin. Mihinkään ei oikein pääse liikkumaan ilman rattaita, koska syli riittää vaan yhdelle lapselle kerrallaan. Esimerkiksi kun mennään kavereille kylään, niin joskus matka voi tyssätä liian pieneen hissiin. Onneksi nykyään monet uudet hissit ovat aika tilavia ja niihin mahtuu hyvin tuplarattaidenkin kanssa.